No niin, hei. ajattelin tehdä tällaisen lyhyen opetusvideon siitä, mitä tarvitsee, jotta pääsee pelaamaan Armed Assaultia Arma Ace Finland yhteisen mukana. Lähinnä korostaisin sitä, miten helppoa tämä on. Tämä ei todellakaan vaadi paljon, jopa konsolipelaaja osaa tämän tehdä. Eli mitään hillitöntä X-seeramista käynnistys- tai modien latauksessa sun muussa ei tarvitse tehdä todellakaan, vaan koko homma lähtee siitä, että sinulla on oltava Steam, joka sinulla todennäköisesti onkin, koska olet tämän videon löytänyt, jos olet löytänyt sen Steamin kautta. Siellä on yhteisö osiossa sieltä löytyy tällainen ryhmä kuin Arma Ace Finnish Community. Siellä on myös tällainen modien asennusohjeet keskustelu. Mutta se mitä tarvitset nyt varsinaisesti pelaamiseen on ensinnäkin tietenkin peli. Armed Assault 2 Combined Operations on se minkä tarvitset. Löytyy Steamista 1 senttiä vaille 20 €. Kun sinulla on se asennettuna, tarvitset TeamSpeaking ja tietenkin mikrofonin. Googleen kirjoitat TeamSpeak. Ensimmäinen linkki, Welcome to TeamSpeak. Ja täältä Downloads TeamSpeak 3. Ja sitten asennat sen sille käyttöjärjestelmälle, mikä sinulla on käytössä, todennäköisesti Windows tai Mac. Ja tietysti se, muistat katsoa, että se on, mikäli sinulla on 32-bittinen käyttöjärjestelmä, niin se, ja 64-bittiselle 64-bittinen. Tietysti sillekin voi 32-bittisen asentaa. Sen jälkeen, kun olet TeamSpeakin asentanut, tulee tällainen valikko, sinun tällainen pika, mikä tää nyt on, tämmönen pikakäynnistyskuvake tänne sinun työpöydälle. Siitä klikkaamalla käynnistyy TeamSpeak. Sieltä connectionista serverlista ja kirjoitat tänne hakusanoihin olut. Ja löytyy olutta.org.ts3 server. Sisään vaan, vaikkei seisoskaan sinne. Connected. Insufficient permissions. Ja muistat sitten bookmarkata add to bookmarks. Sen jälkeen löydät sen täältä aina. Tietenkin tarvitset mikin ja kuulokkeet, jotta voit keskustella tämän TeamSpeakin kautta. Disconnected. Kun tämä TeamSpeak ja Arma on sinulla, sen jälkeen menet vielä kerran nettiin ja kirjoitat Googleen Play with 6. Ensimmäinen linkki on Play with 6. Ja täällä on näitä latausmainoksia, älkää ladatko niistä, vaan tässä on tämä Play with 6 Now. Niin.
tästä lataatte Play with Sixin koneelle. Kun olette ladanneet Play with Sixin koneelle, teillä on tällainen pikakuvake tässä työpöydällä. Klikkaatte siitä. Ja se näkyy teillä todennäköisesti. Tällä tavalla sillä erotuksella, että nämä kentät on tyhjinä teillä. Klikkaatte tästä ensimmäisestä kentästä, valitsette Arma Combined Operations. Varmistatte, että tässä on multiplayer. Ja kirjoitatte tänne on yhtä kuin olut, on yhtä kuin tänne hakukenttään. Ja teille tulee Olut Sisu Ace Acre Headless Client. Tämä on tämä Armed Assault 2. oleva olut.orgin serveri. Klikkaatte sen kohdalla ja tähän tulee teksti Update. Klikkaatte siitä, jonka jälkeen tämä Play with Six automaattisesti lataa ja asentaa kaikki modifikaatiot, mitä tarvitsette siihen, että pystytte pelaamaan tällä servolla. Kun se on sen tehnyt, voitte tästä liittyä peliin TeamSpeak päällä ja olette täysin valmiita pelaamaan. Eli tarvitsette 4 asiaa. Mikrofonin, kuulokkeen, Armed Assault Combined Operationin pelin, Play with Sixin ja TeamSpeakin. Ne 4 asiaa. Modien asennus ei todellakaan ole vaikeata, tämän osaa lapsikin tehdä. Tämä on todella helppoa Play with Sixin kanssa. Ei muuta kuin kokeilemaan ja innolla mukaan. Ja jos apua tarvii, niin ihan varmasti sitä tuolta Steamin ryhmäfoorumilta ainakin saa. Ja miksi ei olut.org-sivustoltakin.